Kokoomus haluaa huolehtia siitä, että kunnissa voidaan antaa riittävät resurssit perusopetukseen, että kouluissa on riittävästi käsiä aikuisia ihmisiä. Kokoomuksen kuntavaalitavoitteissa koulutus-sivistysosaaminen on aivan keskiössä. Se on kunnan tärkein tehtävä, ja varsinkin jos sote- tehtävät jää kunnilta pois ja sen merkitys entisestään korostuu. Kokoomus haluaa huolehtia siitä, että kunnissa voidaan antaa riittävät resurssit perusopetukseen, että kouluissa on riittävästi käsiä aikuisia ihmisiä. Me haluamme, että koulussa on riittävä määrä kurattoreja ja psykologeja ja se, että on aikaa sekä opettaa, mutta aikaa myös opettajalla antaa yksilöllistä opetusta niille, jotka tarvitsevat erityistä tukea tai niille, jotka ovat lahjakkaita ja voivat mennä eteenpäin. Ennen kaikkea haluamme, että opettajat saavat vaikeassa koronatilanteessa arvostusta, arvostusta työlleen ja työrauhaa.